En oo mennos putkaan. Vittu Ai vittu Roni mut. Äijää mies. En oo mennos putkaan. En oo mennos putkaan. Ei vittu ei ossu. Nään bongin lattialla ja heti huomaan. Samat vedet puol vuotta melkein pelkää kuolaa. Päivän valot silmille kun epäroille suolaa. Katuvalot syttyy, ei kukaan huomaa. Kun kipi suoraan pimeyteen johonkin varjon suojaa. Väjy ohi kulkijoit kun ruokaa. Se sataa hengaan lehti roskiksessa. En lähtis testaa, anna vaan kellon ranteestas vaihan mestaa. Luulet että pääset karkuun ei se saa kiinni. Helvetti Lauri, vittuu siinäkin mennä saa mehdä vahvoin. Kortti ja tunnusluku. Lauri ota näkejä ja noita. Mitä rankemmat ajat sitä kynnymät räpit. Se rokkaa kräki mafia sen kännykkä kajarist. Ja kääntää 4 juusto härkä pizza pajari. Taas kuoli, voi enemmän kuin tarttis. Rullaa jonkun pari jossain partis. Dedicated niinku ambulanssi.